No niin, kun edellinen kierros 26-7, siellä ollaan ulkona taas. Kovinta vauhtia, mitä kukaan tässä pitää, ja se on Oliver Plaa, joka... Ollaan ajanut tasaisesti keskisektoria koko ajan nopeiten, monta kierrosta, ja alusta kilpailua hän ajoi koko ajan niitä nopeimpia kierroksia. Kyllä. Et Oliver Plaa on ollut semmoinen vaiherikas päivä. Ja nythän tässä rupeaa tapahtumaan. Tässä rupeaa tapahtumaan, kun kilpailu ehtii vähän... Kolonin auto. Se on Kolonin auto ja se on Laudi. Mattias Laudi. Se oli siinä nyt sitten tuli Pique Junior sisään. Nyt katsotaan, kuinka nopea on tuo Pique Juniori. Se oli vähän säännöstä, mutta ei ollut niin hirveitä kuitenkaan. Että... No ei Pantanon verosta. Ei ollut Pantanon verosta, ei. Eikä ollut edes varmaan Artinkaan verossa. Tai Nikon pysäyksen aikana. 32 sekuntia, se oli hyvä käynti Piqueltä. Ja nyt on sitten enää kaksi miestä, eli kilpailun johtava Scott Speed ja nyt kakkosena oleva Aleksandr Negrao, jotka eivät ole tuota